Ja nyt tarvitaan sitten todella kipeästi sitä kavennusta, koska aikaahan tässä vielä on runsaasti. Koko kolmas erä on pelaamatta, mutta kolme maalin johtoasema on tietysti kovaa tavoitettava mille tahansa, kenelle tahansa. Ja sitä lähdetään tässä hakemaan. Ja hakemaan ensin siitä, että Vatanen pyörittää siellä Niskalan kanssa viivalla ja sitten muodostaa Granlund takaisin Vataselle. Vatanen poikittaisyöttö, kovia syöttöjä poikittain ja Vataselle komea kuti ja siellä on 4-2 kavennus. Näin se menee komeasti. Nyt otetaan terävillä nopeilla syötöillä kavennus 4-2, kun 45 sekuntia ottelun toista erää on jäljellä. Nyt oli vähän sellaista meininkiä siinä, niin kuin ylivoimalla pitääkin. Kiekko liikkuu ja suoraan syötöstä pääsee Vatanen siitä lataamaan. Ja Vatanen tekee turnauksessa toisen maalinsa. Näin se pitää toimia. Kovilla syötöillä, ennen kaikkea kovilla syötöillä saadaan ruotsalais kolmikko liikkeelle. Ja niinpä siinä ei ehdi maalivahti Johan Gustafsson paljon eväänsä väräyttää, kun Vatanen pääsee siitä kolme miehen keskiöstä lataamaan komeasti kiekon häkkiin ja Suomelle. Toinen maali ja kukapa muu tietysti kuin Mikael Granlund antaa sen ratkaisevan syötön tähän maaliin. Ja ylivoima jatkuu vielä 1-41, joten toivottavasti tästä on mukava jatkaa sitten edelleen eteenpäin.